hänen omat jalat istunnan alla. Nappi ei. Se joskus lähtee jahtaa. Se on sen huumoria. Katso, että nyt lähdet. On tosi vitsikästä. Ei nappi nappi! Hyvä. Se on aina niin huolissaan, kun mie ratsastan ja jos mie laukkaan kovempaa, niin sit se lähtee siihen hevosen rinnalle vähän juokseen, että hei hei, se selvästi niin kuin jarruttaa vähän sitä hevosta, että nyt näyttää niin kuin pahalta. Joo, se varmaan ajattelee, että sulla on hätä siellä nyt, että tarvitaan apua. Tää me otetaan. Just joo. Älä nyt. Ei, mutta on ihan älyttömän hyvän näköistä. Tää me otetaan. Siellä koppi mukana.